Suomessa yli 1 000 000 ihmistä kuuluu johonkin urheiluseuraan. Ja lapsista joka toinen harrastaa liikuntaa urheiluseurassa. Mun seura on Raision jumpparit. Ja me ollaan tähtiseura. Se tarkoittaa sitä, että tässä meidän seurassa jokainen voi urheilla ja liikkua omalla tasollaan. Kohti omia unelmia. Meillä Raision jumppareilla on tosi paljon erilaisia lajeja. Täällä voi ihan vaan harrastaa tai sitten pyrkiä kohti huippu-urheilua. Meillä kannustetaan ja opitaan uutta yhdessä. Kaikkia tuetaan ja meidän kaikkien ideoita kuunnellaan. Suomalainen urheilu loistaa tähtiseurassa.